No niin, tervetuloa tänne JH-kerhon kokoukseen. Meillä on tullut tänään tänne uusi jäsen. Hei kaikille, Moi moi. minä olen Mikael ja olen jenkkiholisti. Kauan sä nyt oot ollut ottamatta? Nyt tulee torstaina 5 viikkoa täyttää, että en ole purasuakkaa ottanut. Tervetuloa. Onko sulle tullut mitään vierotusoireita, kun et oo käyttänyt? No, mulla on heti huomasin pari viikon jälkeen jo, että tulee plakkiin heti muodostuu ja hampaat muuttuu keltaisiksi. Olen vihlannut hampaita nyt tällä 4. viikon aikana ja 5. viikon puolella luulen, että tulee reikä, koska nyt oli jo 1 reikä auki. No oot sä kokeillut mitään vierotuskumeja? Esimerkiksi vaikka huppapuppaa? Me on kokeillut Orbittia, Xylidenttiä, jopa Rainbow purukumeja sekä myöskin huppapuppaa, mutta ei mikään näistä ole kyllä auttanut minun oireisiin. Joo. Mika, pitäisköhän sun vaan